Tervetuloa luennolle, joka kertoo kulttuurien välisestä kommunikaatiosta. Aluksi on hyvä pohtia, mitä kulttuurien välinen kommunikaatio ylipäänsä tarkoittaa. Eli voidaan hahmottaa kulttuurien välisiä kommunikaation tilanteita, jotka tapahtuu silloin, kun ihmiset eri kulttuureista ovat vuorovaikutuksessa keskenään. Ja kulttuuria pystyy hahmottamaan ja tutkimaan erilaisista näkökulmista käsin. Eli yksi tapa on pohtia kulttuuria paikan näkökulmasta. Eli jokaisella meistä on oma kotikulttuuri, jossa käyttäydytään, puhutaan, liikutaan, syödään omalla tavalla ja saattaa myös syntyä aivan oma kotikieli ja omia sanoja. Lisäksi voi olla oman paikkakunnan kulttuuri, jossa on hyvin vahvasti tietyt kulttuuriset perinteet esimerkiksi esillä. Sitten myös voidaan ajatella vähän isommassa mittakaavassa sillä tavalla, että on niin tietyn alueen kulttuuri olemassa, joka käsittää esimerkiksi vaikka jotain tiettyä Suomen aluetta, esimerkiksi vaikka Savoa tai Pohjois-Pohjanmaata. Ja Suomen kulttuuri on verrattavissa muihin kulttuureihin, jotka on eri maissa. Eli vaikka Suomen kulttuuria voi verrata johonkin Ranskaan tai Saksaan. Eli eri paikan tasoilla pystyy hahmottamaan kulttuuria ja miettimään. Ja tähän liittyy myös ensimmäinen pieni tehtävä, joka löytyy Moodlesta. Eli tehtävänä on kirjoittaa siitä, että minkälainen oma henkilökohtainen kulttuurisekoitus sinulla on. Eli voit lähteä liikkeelle kertomalla omasta kotikulttuurista ja sen jälkeen siirtyä oman paikkakunnan ja oman alueen kulttuurin ja lopuksi vaikka verrata Suomea johonkin toiseen maahan. Ja yleensä omaa kulttuuria pystyy helpommin ymmärtämään vertaamalla sitä johonkin toiseen. Silloin vasta se oma normaali ehkä ei olekaan se aivan oma normaali enää, että pystyy vähän etäisyydellä myös miettimään, että millä tavalla se eroakin muista. Ja tässä tullaan jo nimenomaan tähän normaalin käsitteeseen, eli mitä oikeastaan tarkoittaa, että on normaali kulttuuri. Se on ehkä se oma kulttuuri, jossa voimakkaasti elää. Sellainen tutkija kuin Thomas on kirjoittanut kulttuuristandardeista näin. Cultural standards are forms of perception, thought patterns, judgment and interaction that are shared by a majority of the members of a specific culture who regard their behavior as normal, typical and binding. Eli Thomasin mukaan niin tarvitaan aina enemmistö, tarvitaan iso ryhmä jäseniä, jotka jakaa tietynlaista ajattelutapaa, käyttäytyy tietyssä tilanteessa samalla lailla. On tällaisia tietynlaisia sääntöjä, miten pitää tehdä asioita. Ja ja tämän kautta nimenomaan määritellään sitä normaalia. Eli joukko ihmisiä elää yhdessä ja vähitellen syntyy yhteisiä käytänteitä, joita kutsutaan normaaleiksi. Ja ne voi erota toisistaan hyvin paljon. Eli esimerkiksi jos mennään japanilaiseen yhteisöön, niin he kokisivat suomalaista kulttuuria täydellisesti epänormaalina, koska siellä on aivan erilaisia kulttuuristandardeja kuin täällä. Ja kulttuuria pystyy hahmottamaan ja ymmärtämään ja tutkimaan myös vielä aivan eri näkökulmista. Eli yksi tapa tarkastella kulttuuria on aikaulottuvuus.
Sitten kulttuuria voi myös äm, tutkia ja tarkastella näkyvyyden ja ei-näkyvyyden näkökulmasta. Siihen tullaan kohta vielä vähän tarkemmin. Ja sitten voidaan myös tutkia tietynlaisia ikäryhmiä tai ikäluokkia ja heidän kulttuuria. Eli esimerkiksi nuorisokulttuurilla Suomessa on aivan erilaiset kulttuuristandardit kuin esimerkiksi keski-ikäisillä. Ja Gary Weaverin kulttuurijäävuorimalli on suhteellisen tuttu varmaan monelle, niin otan kuitenkin sen tähän esitykseen vielä uudestaan, koska siitä löytyy hyvin paljon sellaisia osioita, jotka on käyttökelpoisia myös meille tässä. Ja hän jakaa kulttuurin kahteen osaan, eli syvään kulttuuriin ja pintakulttuuriin. Ja syvään kulttuuriin kuuluu tässä diassa olevat erilaiset ulottuvuudet. Eli jos aloitetaan ihan tuosta ihan alhaalta, niin miten lähestymistavat tiettyihin ilmiöihin eroavat toisistaan eri kulttuureissa, esimerkiksi liittyen uskontoon, vaikkapa lasten kasvatukseen, ongelmanratkaisuun tai miten suhtaudutaan avioliittoon. Ne voi olla eri kulttuureissa hyvin erilaisia. Ja sitten myös asenne tiettyjä ihmisryhmiä tai asioita kohtaan, eli miten suhtaudutaan niin vanhoihin ihmisiin, eläkeläisiin, miten suhtaudutaan omiin vanhempiin, miten suhtaudutaan työhön, auktoriteetteihin, onko kulttuuri tällainen yhteistyökulttuuri vai enemmän kulttuuri, jossa kilpaillaan. Ja sitten seuraavaksi mainitaan myös erilaisia konsepteja, eli erilaisia roolimalleja esimerkiksi, millä tavalla pitäisi naisena tai miehenä käyttäytyä ja tarviiko ylipäänsä tehdä semmoista eroa, että tarviiko olla naisten ja miesten välisiä eroja edes niin sanotusti tapetilla kulttuurissa, onko ne, miten suhtaudutaan omaan sukupuoleen, luokkaan, perheeseen, aikaan, eli onko sopivaa myöhästyä esimerkiksi, onko se hyvä, saako sitä tehdä, onko se äärimmäisen epäkohteliasta, miten suhtaudutaan esimerkiksi menneisiin asioihin ja tulevaan. Ja myös erilaisia ilmiöitä, jotka elämässä on, eli esimerkiksi miten koetaan ystävyyttä eri maissa, että minkälainen merkitys sillä on, minkälaisia kauneusihanteita on, miten suhtaudutaan esimerkiksi johtamiseen. Ja erittäin kiinnostava osa-alue tässä on myös kommunikaatio, erilaiset kommunikaatiotyylit ja roolit. Eli esimerkiksi eleet, ilmeet, miten käytetään niitä, onko sopivaa pitää katsekontaktia, mikä on henkilökohtainen tila, saako koskea, minkälaista kieltä käyttää, minkälaisia äänensävyjä on sopiva käyttää, kaikkea tällaista. Hyvin kiinnostava ja sen takia otin erikseen esille tämän. Ja syväkulttuurista kumpuaa nämä pintakulttuuri-ilmiöt, jotka on yleensä paljon näkyvämpiä kuin syväkulttuuriin liittyvät ilmiöt. Eli tässä mainitaan esimerkiksi ruokaa, kieltä, muotia, kirjallisuutta, taidetta, musiikkia. Ja näistä usein puhutaan, kun puhutaan kulttuurista, mutta on paljon muutakin kuin tämä pintakulttuuri. No mitä sitten oikeastaan tapahtuu, kun ihmiset eri kulttuureista kohtaa? Tähän tullaan nyt. Eli ensinnäkin
on niin, että niitä voi tapahtua yllättäen. Joka ikinen päivä oikeastaan törmätään eri kulttuureihin. Eli mitä ihan tämän luennon alussa jo sanoin, niin kulttuuri liittyy myös paikkaan. Ja kun kohtaa ihmistä toiselta paikkakunnalta, niin sitäkin voi laskea kulttuuriyhteen törmäykseksi. Savolainen ja pohjoispohjanmaalainen kohtaa, niin se on myös kulttuuriyhteen törmäys tietyllä tavalla. Mutta mitä kauempana kulttuurit ovat toisistaan, niin sitä voimakkaammin niitä yleensä huomaa, niitä eroja. Ja Suomesta on tullut lyhyessä ajassa hyvin kansainvälinen maa, niin nämä kulttuuriyhteen törmäykset on yleistymässä aika voimakkaasti. Ja mikä on lohduttavaa ja mukavaa tietää on se, että kulttuurien sujuvaa kohtaamista voi oppia eri keinoin. Ja yksi tapa oppia näitä asioita on miettiä, mitkä asiat estää kulttuurien kohtaamista ja sitten harjoitella niitä. Eli ensimmäinen on stereotyyppinen ajattelu. Eli tarkoittaa sellaista ennakkokäsitystä ihmisryhmästä, josta ei oikeastaan tiedä yhtään mitään. Eli tässä on mainittuna kaksi stereotyyppistä lausetta. Eli toinen on se, että saksalaiset on kaikki pikkuporvareita ja juovat paljon olutta. Ei oikeastaan tiedetä kulttuurista mitään, mutta väitetään jotain. Ja toinen on se, että joku, joka ei oikein tunne suomalaisia, niin sanoo, että se kaikki syö grillimakkaraa ja käy saunassa. Eli hyvin yleistäviä, pinnallisia yleensä nämä ennakkokäsitteet. Ja toinen liittyy usein tietämättömyyteen, osaamattomuuteen tai epävarmuuteen, että näitä ongelmia esiintyy. Eli esimerkiksi tässä vasemmalla puolella niin molemmat on epävarmoja siitä, mitenkä pitäisi tervehtiä, kun henkilöitä ei ole tavannut ennen. Niin toinen ojentaa omaa käyntikorttia ja odottaa toiselta, että hänkin tekisi samoin, ja toinen haluaa kätellä, eli ei tiedetä, miten pitäisi toimia. Ja keskellä oleva pari, niin siinä on tämä oman tilan ongelma, että ei osata antaa tilaa tai ollaan liian jyrkästi mukaan, tai niin ei ajatella yhtään, että toisessa kulttuurissa ehkä voi olla erilaiset omaan tilaan liittyviä sääntöjä. Ja tämä oikealla oleva mies niin ei ole yhtään varma siitä, miten hänen pitäisi toimia. Ja kolmas on oman asenteen, tai kolmas on oikeastaan niin omaan tahtotilaan puuttuminen, että ei haluta muuttaa omaa asennetta, vaan ollaan sitä mieltä, että se oma kulttuuri ja ne omat toimintatavat on ainoat oikeat, että ei yhtään ole kykenevä laajentamaan omaa horisonttia niin, että voisi ajatella, että ehkä jossain muualla tehdään toisin ja se voi olla yhtä oikein. Eli että on myös muita näkökulmia ja toimintatapoja. Eli pysytään siinä omassa normaalissa ja väitetään, että se on ainoa tapa ja ainoa oikea. Ja siinä on myös niin kuin vahvasti mukana se oma maailmankuva ja sitä kautta määritellään sitä oikeaa tapaa olla. Ja tämä oli ensimmäinen osa. Siirrytään hetken päästä toiseen osaan, jossa keskitytään kulttuurien välisen kommunikaatio-osaamisen parantamiseen.